Moro! Tervetuloa tälle videolle. Tänään olisi esittelyssään meidän Mitsubishi Galant meikäläisen auto. Ja samalla vähän siivousta. Ja illalla tulee tuunausvideo. Mä oon vähän niinku tää siivonut. Tää on ollut vähän niinku meidän varastona nyt. Nyt mä oon vähän siivonut tästä jo penkkiä. Siinä on nyt jotain mitä mä oon siivonut. Mutta tuossa on jo toi valkoinen, toi pahvi ja noin pari laatikkoa. Ja tossa on ämpäri mitä mä oon laitanut pikkuroskaa. Tämmöinen auto olisi mulla. Meikä laittaa äkkiä tuohon. Pääsee tänne istuu. Eli tässä nyt ruvetaan vähän siivoota. Pitäis vähän tuunatakin niille. On tuolla vähän jotain Wunderbaumia, mutta niitä nyt kerätään tuunaa kyllä myöhemmin. Meikä laittaa nyt vähän leikkaukselle pois ja katsotaan sit kohta, minkä näköinen pirssi tästä tulee. Eikä nyt siivota kaikkia turhaa päivästä. Mie en ymmärrä, miksi täällä on jotkut housut. Lyön nekin tohon, vaikka on joku pari. I don't know. Täällä on tämmöstä aika paskasta pahvilatikkaa. Mä en tiedä, onko tää kostunut tänne. Vai mitä, mutta jos joku kysyy, että onko tää homeessa, niin ei oo homeessakaan. Täällä on niinku nää laatikot vähän mennyt kosteeseen kuntoon. Sinne nyt on ainut. Hyvä sit tommonen. Sinne meni joku vanha. Meikä kyllä siivoo ne laatikot täältä. Mennään tänne kyytiin. Tää on aika hyvä auto meikä mielestä. Tää niinku on 99 vuoden Galantti tää mun auto. Ja on täällä tämmöstä jotain tuninkimattoa. Lyö nekin tonne. Nää on tämmösiä aika... Täällä on tää meidän paristolaatikoita. Nämätkin keräiltyä täällä. Sitten lyödään täältä näitä. Täällä on joku Hitsin Boschin keittiö. Hommiin tarkoitettu joku paska. Ja tää on vähän vaikeeta kun mä kuvaan nyt. Mutta kattokaa, tässä on tämmönen aurinkosuojakin. Eikö se oo lutsusta? Eikö oo lutsusta ja oikein tämmöset vitun telineetkin. Täällä mulla on vaan toi valo hävinnyt, mulla on tuolla yksi. Joo. Ruvetaan nyt jatkaa. Meikä täältä pussillisen osia ja kaiken mamman härpäkkeitä. Lyön nekin tuohon. Sitten otetaan täältä nyt pahvit pois. Saranaa terät. Joo, meikä nyt leikkaa tästä pois, mä vien näitä romua. Nyt vähän jatkoa, saatiin täältä vähän romua. Täällä on joku pahvilatikko, missä on Maxellin. Paarit tuo jotain A-hanskoja ja jotain tämmöstä turhaa päivää roskaa. Juu, ei muuta. Nyt alkaisi olla jo vähän sohva siistinä. Tässä on lattiatkin joku kerta puhistaa ja etupenkiltä voisi jatkaa seuraavaksi.